Jaha, terve puu. Nyt se sitten alakka. Siis mikä? Siis alakkaa pakkas yöt. Nyt viime yönä oli ihan kunnolla pakkasta. Ihan kuurassa on tuota pellot. Perkele. Siitä se alakkasi. Tuo jäässä on vielä tuo ojassa vesi. Siitä se alakkainen pakkasi yö. Tämä on aina se masentava hetki, kun tajuaa, jotta nyt se kesä on sitten todellakin ohi, kun on ensimmäinen kovempi pakka. Niin tajuaa, että nyt se on niin kuin todellakin se on ohi. Sitä elättelee vähän sitä toivoa, jos olisi vielä vähän lämmin. Ei sitä sitten olekaan. Puut saavat tuon keltaisen peiton. Tässä tuo paketti vielä. Tässä tänne. Oho, jokki tuo. Mikäli? Kyllä se mä kun pikkusen nykäs tuosta narusta. Mä en sitten kiinnittu. Mikäli hänellä? Alaako nää pakkas yöt nyt? Tää ruveta näitä koneita hilloamaan tänne. Taaveti on se huolto pitäis tehdä. Loppunut rasvas ja se sen pääkytkimen laitto, perkele. On se kauhassakki jäässä. On se vaunu. En tiedä, pitäisikö tuo vaunukin myyvä pois. Hän tätä ei keritä eikä jaksa. Idea oli sille, jos kävi tuota reissussa. Tätä ei jakso, eikä. Tästä saisi joku 3,5 tonnilla. Ei teille pakkasta ole ollut. Sula on tuokki. Saisi vaunun tästä, jos kuoluu. Tää miettiä asiaa.
vähän täällä nukkua kesällä. Niinpä on. Rupes ton ärhon hilloamaan tuonne. Sillä ei oikeastaan mitään ole ennen. Jo sen siitä pois. Ja no tällä nyt pitää tehdä se. Ehkä se tuoja. Onhan se semmoista. Nyt se alakka se tappelu talven kanssa. Tän tuo taavetin huoltootto ensin. Käsille. Sitten lähtee käyntiin pakkasista. Tympäsöön voi. Näinhän se autossa on tuota. Sillä viisi asiaa. Mä vois nuo kukit. Tuon pois ja katson lähteekö taavetti käyntiin, vaan tänne. Tästä rasvailemaan ja kahtelemaan. Ja tämä muuta onko se rasva sitten se helvetin se pääkyti johonkin se ajettu. Sinä nyökkäät!